Olen Peter Lax. Miehän on vaan tällainen tavallinen torppar. Mikäs mie nyt olen mitään sanomaa? Mut jos työ kysytten, niin voihan mie teille jotain kertoakin. Olen Jouni Sjöblom ja kirjoittamassa historiasta romaania Peter Lax. Peter Lax oli minun esi-isäni ja hän eli vuosina 1770 ja 1854. Hän syntyi Iitin Kyöperilässä Pilkanmaassa ja oli sitten torpparina muun muassa Rappelungnissa. Romaanin pohjalta ollaan tekemässä myös rock-oopperaa, josta seuraavana kuullaan pieni näyte, Patsepan laulu. Mä nimekseni Patsepan sain, nimen kauniin ja rohkean vain. Ja rohkeutta suurinta arjessa, näin osoittaa ja raskasti ahertain. Metsään